Moi moi ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Jos oot uusi täällä minun kanavalla, niin moi, minä olen Maria ja teen tänne kaikenlaista kosmetiikkasisältöä. Ja tälleen lähempänä joulua sitten unboxaillaan joulukalentereita ja pääasiassa siis kosmetiikkajoulukalentereita. Ja tällä videollahan me unboxataan Essensen joulukalenteri ja tätä on alusta asti kysytty varmasti eniten, että Essensen joulukalenterin unboxaus halutaan nähdä. Ja tässä se nyt viimein on. Tämän postitus kesti ihan älyttömän kauan. Mä sain jo sieltä verkkokaupasta viestiä, että se on viivästynyt. Ja sitten mä olin jo silleen, että voitteko toimittaa sen, koska halusin totta kai tehdä tämän mahdollisimman nopeasti tämän unboxaus-videon tänne, koska tätä on niin paljon kysytty. Minun blogistahan löytyy sitten kaikki kosmetiikkajoulukalenterit hintajärjestyksessä listattuna. Eli jos etsii vaikka tiettyyn budjettiin sopivaa kosmetiikkajoulukalenteria, niin kannattaa käydä kurkkaamassa mariaglow.com, niin sieltä löytyy kosmetiikkajoulukalentereista sitten pitkä lista, missä löytyy nämä Suomeen saatavat kosmetiikkajoulukalenterit. Osahan niistä on jo myyty loppuun, mutta Essensen joulukalenteria saa vielä. Itse tilasin tämän Essensen Lykolta ja se maksoi 39,90. Tätä kalenteria saa myös Tokmanneilta, sit saa Halpahalleista, saa Eleveniltä ja saa Nordic Feelistä. Ja minun mielestä saa myös Citymarketeistakin, tai ainakin yleensä on saanut, että kannattaa pitää silmät auki, jos on siellä päin liikenteessä. Mutta verkosta saa siis tilattua Lykolta ja Eleveniltä ainakin. Minä linkkaan kaikki kalenterin ostopaikat tuohon videon kuvaukseen, minne pääsee sitten klikkaamalla sitä videon otsikkoa. Ja sieltä löytyy sitten myös se linkki sinne minun blogiin. Ja affiliate-linkit on merkattu semmoisella tähtimerkillä, eli jos tilaat sen linkin kautta, niin saan siitä sitten pienen komission, mikä sitten edistää tätä minun kanavaa ja saadaan osteltua lisää joulukalentereita unboxattavaksi ja myös teille arvottavaksi. Minun Instagramissakin on tällä hetkellä monta joulukalenteriarvontaa menossa ja myös noita aikaisempia unboxausvideoita kannattaa käydä katsomassa, koska ainakin Lumenen joulukalenteri on siellä arvottavana, samoin Kiksin joulukalenteri. Ja sitten minä rakentelen näistä tämmöisistä kalentereista, mitä en arvo eteenpäin, niin semmoisia omia joulukalentereita, niin niitä on kolme erilaista tällä hetkellä sitten arvonnassa myöskin. Eli todella paljon on kosmetiikkajoulukalenteriarvontoja tällä hetkellä menossa, eli kannattaa käydä osallistumassa myös niihin. Niistä kaikista löytyy ne osallistumisohjeet sitten aina siinä julkaisun yhteydessä tai siinä videon kuvauksessa. Mutta Essensen joulukalenteri, tämä on nyt kolmas vuosi, kun minä unboxaan Essensen joulukalenterin. Ja minä mietin, että onko tämä pienempi kuin aikaisemmin. Mutta tämä designi on kyllä ihan samanlainen kuin viimekin vuonna. Että tässä on tämmöisiä niin kuin, vähän niin kuin kirjan sivuja, voisi ajatella. Ja täällä on sitten nämä repästävät luukut. Mutta jotenkin mulla on sellainen fiilis, että se olisi ollut vähän isompi viime vuonna. Mutta voi olla, että olen väärässäkin, että voin olla, että kuvittelen, että se vaan, ehkä se näyttää nyt pienemmältä sen takia, kun minä olen unboxannut todella isoja joulukalentereita. Mutta onhan tämä nyt kuitenkin aika hyvä. Ja tämä on varmasti yksi edullisimpia joulukalentereita, koska tämä maksaa vaan sen 39,90. Vähän riippuen ostopaikasta voi olla pikkusen enemmän, mutta siinä 40 pintaan on kuitenkin tämän hinta. Ja Essensellähän on perinteisesti meikki-joulukalentereita. Nämä on pääasiassa meikki ja siellä on joskus tullut jotain ihonhoitotuotteitakin, joten todella jännityksellä menen tätä kurkkaamaan. Ja tämähän on Make My Heart Sparkle Advent-kalentera tänä vuonna. Ja minä sitten varoitan ennen kuin mennään aukaisemaan noita luukkuja, että jos et halua tietää mitä kalenteri sisältää, niin minä varoitan missä vaiheessa kantsii sitten poistua videolta. Ja täällä lukee, että the most wonderful time is about to begin. Ja täällä on, että täällä on 24 limited surprises, eli siis ilmeisesti niissä on kaikissa semmoinen joulupakkaus, ja niissä on yleensä ollutkin, että ne on vähän semmoisia niin kuin spesiaalimpia ne pakkaukset, että niitä ei saa ostettua erikseen. Ja löytyy silmille, löytyy huulille, kynsille, kasvoille ja myös tarvikkeita. Ja täällä näkyy täällä kalenterin takaosassa tämä koko sisältö. Minä nyt vähän peitän sitä, mutta se löytyy täältä, että jos haluaa ensin kurkata, mitä sieltä on tulossa. Ja sitten täällä onkin selitettynä kaikkien tuotteiden noin sisällysluettelot. Tämä on vegaaninen, eli Essensehän on vegaaninen brändi, eli myös sopii sitten vegaaneille. Kaikki Essensen tuotteet on aina vegaanisia. Ja Essense on aina vähän ollut semmoinen hit or miss brändi, eli heillä on tosi hyviä tuotteita, mutta sitten on välillä myös vähän semmoisia tuotteita, mitkä ehkä ihan on sitä parasta laatua, mutta täytyy muistaa, että se on todella edullinen brändi, mutta heillä on myös todella hyviä tuotteita. Ja sitten täällä on tämmöistä kivaa kuviointia, joulukuviointeja, ja sitten tosissaan ne luukut löytyy täältä sitten. Tämähän menee tämä kalenteri aika silleen
niin kun tästä noita luukkuja aukaisee, niin se ei todellakaan ole uudelleen käytettävä. Mutta sisällä on muovivakkaukset, mitkä voisi lajitella muoviksi, ja sitten ulkovakkauksen voi laittaa kartonkikeräykseen. Että on mahdollista sitten myös kierrättää se joulukalenteri. Mutta tässä vaiheessa, jos et halua tietää, mitä kalenteri sisältää, niin kannattaa klikkailla pois videosta, koska me mennään aukaisemaan näitä luukkuja. Ja täältä meillä löytyy luukku numero 1. Oo, täältä tulee, on kyllä todella wow, glitterinen. pH Reactin Lip Glow, eli tämmönen niin kuin, ihon pH-arvosta niin kuin eri sävyyksi muuttuva huulivoide tai lip glow. Tää on siis varmaan niin kuin vähän huulipuna. Eli kun sitä laittaa iholle, niin se rupeaa sitten pikkuhiljaa muuttumaan se sävy siinä. Ja tässä on tämmösiä todella upeita, ihania tämmösiä glitterpartikkeleita. Tämä on tosi kaunis. Ja tässä on tosissaan tämmönen ihana jouluinen ulkoasu. Mut onpas kaunis, ihana tällainen huulipuna. Ja nyt pitää kyllä antaa heti pisteet, koska Essence on tehnyt näihin tämmösen vähän niin kuin helpommin avattavan luukun kuin aikaisempina vuosina. Eli siitä isot pisteet. Sitten luukku 2. Oo, täältä tulee Essencen Creamy Eyeliner. Tää on varmaankin siis... täällä on niinku sivelin toisessa päässä. Ja sitten toisessa päässä on sitä voidemainen rajaus. Ja tääkin on siis täyskokoinen. Ja nyt minä olen siis todella yllättynyt, koska Essencellä on tosi monesti ollut semmoisia mini-mini-kokoja. Ja tää on nyt tämmönen oikeasti aika iso. Super Black Creamy Eyeliner, eli siis voidemainen eyelineri. Ja sitten tässä onkin tosissaan, että tällä siveltimellä voi sitten ottaa tämän aika paksu minun mielestä silmän rajauksen käyttöön tämä sivellin. Mutta multa itseltäkin löytyy siis ohkaisempia siveltimiä. Ja sitten täällä pohjalla on sitten tämä voidemainen lineri, millä sitten voi tehdä rajauksia. Hei, tämä oli tosi kiva tuote. Sitten luukku 3. Täällä meillä on varmaan sivellin, koska täältä tulee tällainen pakkaus. Ja yleensä näissä on ollut sivellin. Soft Touch Eyeshadow Shader Brush, kyllä. Eli luomiväri sivellin. Ja se on tämän näköinen. Onpas kivan näköiset tänään, vaan tässä on tämmönen niin kuin, mikähän tämä on semmoinen smoky luukki tässä varressa. Ja sitten on sitten tämmöinen siveli. Ja tämä on niin kuin ihan ok mittainen. Et joskus ne on ollut semmoisia todella lyhkäisiä. Tämäkin on aika lyhyt, mutta ei ole niin lyhyt kuin yleensä. Eli jes, luomivärisivelin, oikein hyvä, tykkään. Sitten luukku 4. Täältä tulee Silky Eyeshadow Topper, eli tämmönen luomivärin päälle laitettava. Tää on With Rose Gold Shimmer, eli tässä on ilmeisesti tämmöstä niin kuin ruusukultaista shimmeriä tässä luomivärissä. Näyttää kyllä tässä aika hehkuvalta, vaan ei näytä, että siinä olisi hirveästi semmoista niin kuin irtopartikkeleita, mutta tämmönen aika neutraalin sävyinen. Tää on tosi kiva, mutta mie nyt en halua swatchata, koska mie ehkä laitan tän sitten johonkin joulukalenteriin, niin mie nyt en swatchaa tätä. Sitten luukku numero 5. Ja täältä tulee Essencen Mini White Glitter Nail Polish. Tää on tosissaan tämmönen valkoinen, missä on vähän duokromea, pinkkiä ja violettia glitteriä. Vaikuttaa tosi kivalta, tämmönen metallinhohtoinen Mini White Glitter Nail Polish, eli siis huuli. Siis kynsilakka. Jes, ja näitähän tulee yleensä näitä kynsilakka näistä Essencen joulukalentereista ihan useampiakin, mutta tää oli aika kivan sävyinen, tykkään kyllä. Sitten luukku 6. Ja täältä tuleekin pH Reacting Blush Stick with Vitamin E, eli siis tämmönen niin kuin voidemainen poskipuna, mikä kans ihon pH:n mukaan sitten vaihtaa väriä. Tää on tässä niin kuin väritön, ja sit tosissaan kun sen laittaa sinne kasvoille, niin se siinä vaiheessa sitten muuttaa sävyä. Hei, tosi mielenkiintoinen tuote. Tää on tämmönen, paljon tässä nyt on, 5 grammaa. Ja hei, tosi kiva, niin kuin vähän erikoisempi tuote. Näitä ei ole aikaisemmin ollut Essencen joulukalenterissa. Niin minä olen ollut aika tyytyväinen tähän. Minä vähän ajattelin, että Essencen joulukalenteri, että mitenhän se tänä vuonna, mutta on kyllä ollut tähän mennessä ihan todella hyvä. Sitten luukku 7. Ja täältä tulee Lash Separator. Eli siis ripsiä, niin kuin, olisiko vähän niin kuin ripsiharja, että millä saisi niin kuin, mikä ihme? Kyllä, siis tämmönen ripsikampa. Ja minä olen vähän kaivannut tällaista, koska nyt kun minä olen käyttänyt semmoista tosi tuuheuttavaa ripsiväriä, niin aina välillä tekisi mieli vähän niin kuin erotella ne ripset, niin tämä on ihan tosi hyvä.
Ei tietysti ole varmaan niin kuin kaikille, ja onhan tämä nyt vähän tämmöinen niin kuin ylimääräinen tarvike, mutta ihan tosi hyvä, siis ripsikampa, ja sitten saa vielä näppärästi niin kuin mukaan, että on tämmöinen matkaversio, niin jees, tämä tulee ehdottomasti käyttöön, tämä oli nyt tosi hyvä juttu. Sitten luukku 8. Täältä tulee Eye Light Pen, eli siis voidemainen luomiväri, mikä on tämmöisessä kynämuodossa. Ja tämäkin on tämmöinen hyvin neutraali, hehkuva sävy. Eli voi käyttää niinku highlighterina esimerkiksi tuolla kulmaluulla, tai voi käyttää highlighterina muutenkin tuossa silmässä. Ja tämä on 2 grammaa, eli tämä on tämmöinen hyvin paksu. Ja tämä on siis käännettävä, mikä on tosi hyvä, että tätä ei tarvitse terottaa, vaan sen saa siis täältä sitten käännettyä. Jälleen kerran tosi mielenkiintoinen ja hyvä tuote. Sitten luukku 9. Ja tämä on Nail Repair Balm with Caring Sunflower Oil and Squalane, eli siis kynsinauhavoide. Joo, ja tässä on niinku arganöljyä ja sit se niinku auttaa kynsinauhoja ja kynsiä sitten kasvamaan. Jes, aika kiva tämmönen, mutta et ehkä niinku käsivoide olisi ollut kuitenkin kivempi, tai kynsinauhaöljy on ehkä mulle tutumpi. Toisaalta tämä ehkä imeytyy nopeammin kuin kynsinauhaöljy. Ja tämä on tämmönen 5 millin tämmöinen matkakoko. Sitten luukku 10. Ja täältä tulee tämmöinen Lip Scrub Pad, eli tällä voi siis ilmeisesti huulet kuoria. Se on ilmeisesti tämä tarkoitus. Täällä on takana tälle, että tämän saa niinku sormilla kiinni. Ja täällä sanotaankin, että tämmöinen silikoninen työkalu, jolla voi sitten kuoria huulet ja tehdä niistä oikein pehmeät. Ja sitten, että tietysti kostuta ensin huulet vedellä ja sitten laita huulivoidetta tai huulikuorintaa ja sitten kevyesti tällä kuoritaan pyörivin liikkein. Minä ajattelin, että olisi siveltimien pesu semmoinen matto, ja minä ehkä käyttäisin tätä jopa enemmän kuin siveltimien pesuun, koska minä en tiedä, tarviiko huulet niin paljon tämmöistä kuorintaa, että siihen tarvii ihan työkalun. Mutta okei, aika mielenkiintoinen tuote. Sano, mitä mieltä sinä olet, koska tämä on minun mielestä vähän silleen, että minä en oikein tiedä. Minä ehkä käyttäisin tätä jopa enemmän siveltimien puhdistukseen. Tämä olisi minun mielestä niin kuin ehkä siihen jopa silleen käytännöllisempi kuin huulien kuorintaan, mutta on kyllä tosi pehmeä, että minä ajattelin, että olisi ollut karkeampi, mutta on aika pehmeä. Sitten luukku 11. Ja täältä tulee Essence Lipstick Crayon, eli siis tämmöinen niin kuin huulipuna, mikä on tämmöisenä kynämuodossa. Creamy Caring Texture, eli siis tässä on tämmöinen pehmeä hoitava koostumus. Ja tämä on tämmöinen aika nuden sävyinen, ei ole ehkä niin kuin miun sävyinen, koska tämä on niin tämmöinen rusehtava. Ja tämä tarvii sitten terottimen, koska tämä on tosissaan ihan tämmöinen kynämalli. Ja tämä on 1,2 grammaa. Tässäkin on tosi kaunis tämmöinen talvinen kuviointi. Sitten luukku 12. Ja täältä tulee sitten Soft Lip Liner. Eli tuohon edelliseen luukkuun sopiva sitten huulten rajauskynä. Ja tämäkin on todella tämmöinen nuden rusehtava. Ja tässä onkin, että pehmeä huulten rajauskynä, missä on mentoolia. Että se antaa sitten vähän tällaista niin kuin pullistavaa efektiä. Aika siistiä. Ja tämä on ihan täyskokoinen, siitä pisteet. Sitten luukku 13. Ja täältä tulee nytten kynsilakka. Ja me sanasin, että tämä on melkein joulunpunainen, mutta tämä ei ole ihan joulunpunainen, koska tämä on pikkusen tämmöinen niin kuin ehkä vadelmaan taittava. Mutta ihanan punainen siitä huolimatta. Tosi kiva sävy. Mini Red Nail Polish. Tässä lukeekin ja 5 milliä. Punainen kynsilakka, ja kyllä punainen kynsilakka kuuluu joulukalenteriin minun mielestä ehdottomasti. Joten kiva, että tulee sellainen. Sitten luukku 14. Ja täältä saadaan jälleen Sivellin Soft Touch Eyebrow Spoolie Brush. Eli siis tämmöinen kulmakarva spooli. Siis minä mietin silloin joskus, että mikä tälle olisi semmoinen kierreharja. Siis että mikä sille olisi semmoinen suomalainen nimitys. Mutta tämä onkin tämmöinen, mikä on taitettu. Taitettu tälleen, mutta tämähän saa siis varmaan myös suoristettua, jos haluaa. En tiedä, onko tämä taitettu vai onko tämä taittunut matkalla, mutta samaa sarjaa kuin tuo ensimmäinen siveli, niin sitten tämmöinen kierreharja. Ja nämä on tosi käteviä, varsinkin jos käy kulmien laminoinnissa, että saa sitten harjattua kulmat aina oikeaan asentoon. Sitten luukku 15. Täältä tulee Precise Kajal Pencil, eli siis rajauskynä ja ruskea rajauskynä. Niin mietin, yleensä on tainnut tulla musta, ja nyt tuli sitten ruskea. Aika kiva, ja sitten se mätsää nyt sitten noihin nudeihin huulituotteisiin kanssa. Mutta joo, siis täysikokoinen ruskea silmänrajauskynä.
ja luukku 16. No, täältä tulee nyt sitten se käsivoide, eli tää on nyt hand care treatment with shea butter and vitamin E. Ja minun mielestä Essensellä on tainnut yleensä aina tulla käsivoide niiden joulukalenterista. Ja täälläkin on ravitseva käsivoide, missä on sheavoita ja E-vitamiinia. Ja imeytyy nopeasti ja jättää ihon ihanan pehmeäksi. Yes. Ja tää on 25 milliä, eli oikein hyvän kokoinen ja just semmoinen täydellinen käsilaukkukoko. Että minun mielestä käsivoidetta kannattaa aina pitää käsilaukussa mukana, että voi sitten aina tarvittaessa. Varsinkin talvella, jos oot ulkona yhtään ilman hanskoja, niin se iho kuivuu ihan todella nopeasti. Niin kannattaa käyttää ehdottomasti silloin käsivoidetta. Sitten luukku 17. Oo. Täältä tulee lip tint with creamy lightweight texture for soft pink lip. Eli siis tämmönen huulisävyte. Ja tää on nyt tämmönen pinkimpi ja siitä mä oon todella, todella tyytyväinen. Ja 4 milliä, eli tää on varmaan kans täyskokonen. Eli tosi hyvän kokonen tämmönen huuli niin kun sävy, huuliväri, mikähän tää nyt olisi. Tää voidaan ehkä swatchata, koska tää nyt... Oo, mutta tää on ihan hetkinen. Onks tää siis ruskee? Koska tää näyttäisi, että tää olisi pinkki, mutta sit tää onkin... Mut tääkin on tämmönen todella, todella rusehtavan sävyinen. Toi antais kyllä toi purkki niinku jotenkin, että tää niinku vaikuttaisi paljon pinkimmältä. Mut minun mielestä tää on kyllä myöskin tämmönen hyvin nuden ruskea. Tässä ei hirveesti oo kyllä sävyä. Tää on kyllä lip tint. Ai niin, jääpiköhän se sitten tohon ihoon kiinni, kun on tommonen lip tint. Elikkä huulisävyyte. Nyt se ehkä muuttuu vähän tommoseksi vaaleanpunaisemmaksi. Se näytti äsken semmoiselta rusehtavalta, mutta nyt se niin kuin mun mielestä näyttää taas tommoselta vaaleanpunaisemmalta. Mut joo, huulisävyyte. Eli todennäköisesti myös niin kuin jättää niihin huuliin sitten sen. Mä jotenkin ajattelin heti, että tää on semmonen siis voidemainen huulipuna. Koska tässä oli, että tässä olisi niin kuin kriimi, elikkä semmonen kermanen kevyt koostumus. Mutta minun mielestä ihan semmonen huuliöljymäinen tää koostumus. Että jotenkin... Tää on, mutta tää kyllä sanoo, että stains the skin, eli todennäköisesti tää jättää nyt sitten tähän minun ihoon tämmösen ihanan punaisen läntin. Joo, eli siitä tosissaan jää sitten tämmönen hyvin vaaleanpunainen jälki, että minä ajattelin, että siitä olisi ehkä niinku, tai siis on jännä, että se oli noin niinku rusehtava, mutta sitten se kuitenkin on hyvin tämmönen pinkki. Okei, mutta se on nyt sitten siinä, se ei varmaan lähde ilman öljyä siitä irti. Mutta ei se mitään, jatketaan eteenpäin. Sitten luukku 18. Ja täältä tulee nyt sitten meikkipussi. Eli täällä on tällainen pieni Essence Sparkling Heart, tämmönen meikkipussi. Ja tää onkin aika kiva, koska tänne nyt saa sitten laitettua noita tässä tulleita tuotteita. Okei, puuvilla näyttäisi olevan ihan laadukkaan oloinen. Siinä on vetskari kanssa, niin meikkipussi. Ja sitten luukku 19. Täältä tulee Concealer Sponge Duo, eli siis kaksi jotain mini-peiteaine, siis meikki sieltä. Oi, ei miten söpöjä. Siis tämmösiä todella pieniä söpöjä, pieniä meikkisieniä. Okei, nämä varmasti vähän sitten kastellessa turpoo isommaksi, mutta pikkusen on hei söpöt tämmöiset mini-meikki, eli näillä voi sitten peiteainetta laittaa, kun nämä on tämmöiset mini-mini. Ja onpa hauska. Ja niitä on vielä kaksi. Sitten luukku 20. Täältä tulee Baked Highlighter Essenceltä, eli tämmöinen täysikokoinen highlighteri, mikä on vielä tämmöistä baked-laatua. Vautsi, onpa hieno. Hei, mien halus vatsata tätä, koska mie laitan tän eteenpäin. Onpa upean näköinen. Ja varmasti on siis todella, todella hyvä tuote. Tässä lukeekin, että siinä on tämmöistä ruusukultaista shimmeriä, että voi sitten tehdä highlighteria poskille tai mihin sitä ikinä haluaa. Voi varmasti käyttää myös siis luomivärinä. Sitten luukku 21. Ja täältä tulee, oi ihanan sävyinen glitterkynsilakka. Tässä lukeekin Mini Iridescent Nail Top Coat. Eli tämä on siis kynsilakan päälle laitettava tämmöinen läpikuultava glitterkynsilakka. Aivan ihanan sävyinen. Mie kyllä tykkää ihan tosi paljon. Ja luukku 22. Ei ole enää montaa jäljellä. Ja täältä tulee Hydrating Face Primer. Eli siis meikin pohjustusvoide, joka on kosteuttava. Ja tässä on hyaluronihappoa ja manteliöljyä. Ja on semmoinen, että se valmistelee ihon sitten meikkejä varten. Tosi kiva. Ja tää on 20 milliä myös. Eli oikein hyvän kokoinen tämmönen kasvoprimeri. Jes, ja se oli 22 luukku, eli kaksi luukkua vielä jäljellä. Ja luukku 23. Ja täältä tulee Essence Shiny Lip Plumper, eli tämmönen niin kuin huulikiilto, mikä myös turvottaa huulia. Perinteisesti aina tulee yksi Essence tämmönen huulikiilto
shiny lip gloss, eli siis tämmöinen kiiltävä huulikiilto, millä on tämmöinen raikastava ja huulia turvottava vaikutus. Okei, tai huulia pullistava olisi ehkä semmoinen vielä parempi termi. Mutta tässä on tämmöisiä ihania pieniä glittereitä, tämä on tosi kaunis, kivan näköinen huulikiilto. Ja sitten meillä on enää viimeinen luukku. No nyt se sitten tulee. Elikkä Essensen Metallic Eyeshadow Palette, elikkä siis luomiväripaletti. Minä edelleen kaipaisin sitä ripsiväriä näihin Essensen kalentereihin, mutta nyt me saatiin sitten tämmönen, oi, todella kauniit sävyt sisältävä luomiväripaletti. Ja Essensen luomivärit on aina ollut just vähän sille, että osa niistä on tosi hyviä koostumukseltaan ja osa ei sitten niin hyviä, mutta nämä ainakin näyttäisi niin kuin sävyltään tämmönen hyvin neutraali, eli todella niin kuin sanoisin monikäyttöinen. Että tässä on tämmöistä kimaltavaa, kaksi sävyä, sitten on mattasävyä ja sitten on tämmöistä shimmer-sävyä kanssa, eli oikein hyvältä vaikuttaa. Tässä sanotaan, että sisältää 6 erittäin pigmenttistä sävyä ja on tosissaan mattaa, shimmeriä ja metallista, eli löytyy monta. Eli tämä on semmoinen kyllä, millä saa tehtyä arkipäivän luukin ja saa tehtyä myös semmoisen juhlavamman luukin. Eli tosi ihana. Ja tässä on vielä magneettisulkukin kaiken hyvän lisäksi vielä. Mutta sellainen oli Essensen joulukalenteri, mitä tykkäsit. Minä kyllä tykkäsin, vaikka minä vähän ajattelin, että mitenköhän tämä nyt pärjää nyt tänä vuonna. Mutta minä kyllä tykkäsin. Kyllä tämä niinku hintansa arvoinen on, että jos tästä nyt 40 maksaa, niin kyllähän tällä nyt saa todella hyvin meikkituotteita. Ja nimenomaan semmoinen meikkipainotteinen, ja minä luonnollisesti tykkään meikkipainotteisista joulukalentereista. Minun lemppareita oli totta kai tämä luomiväripaletti, mikä tuli viimeisestä luukusta. Siis totta kai luomiväripaletti on aina semmoinen piste iin päälle, jos se löytyy viimeisestä luukusta. Lisäksi minä tykkäsin tästä voidemaisesta rajauskynästä. Tämä oli minusta tosi kiva ylläri. Samoin tämä highlighteri vaikuttaa todella, todella hyvältä. Tämä on myös semmoinen tästä isot pisteet. Minun mielestä nämä mini-sienet oli jotenkin tosi hauskoja. Nämä minä luulen, että minulla tulee kyllä käyttöön. Nämä on jotenkin semmoinen, vaikka yleensä minä en välttämättä näistä niin sanotusti täytetuotteista tykkää, mutta tämä oli minun mielestä jotenkin semmoiset järkevät. Olisi tietysti yksi iso sieni ollut kanssa aika jees, mutta tämä oli kyllä kans hauska. Nämä oli niin söpöjä. No tämä huuliväri, mikä todellakin tarttuu ja ei lähde sitten sen jälkeen mihinkään, niin vaikuttaa mielenkiintoiselta, täytyy ehdottomasti joskus kokeilla. Mutta minua aina pelottaa vähän nämä tämmöiset steinaavat, koska sitten jos se sävy ei olekaan semmoinen, mistä niin tykkäät, niin sitten se on kyllä jämähtää siihen niin kuin loppupäiväksi. No tämä huulikuorintajutku, tämä oli minun mielestä vähän niin kuin semmoinen plää. Ja samoin ehkä tämä meikkipussi, että nämä nyt ei ehkä ollut semmoisia niin kuin minun omia lemppareita oikein. Ja käsivoiteesta ehdottomasti pisteet, tykkään myös siitä. Mutta mitä sinä tykkäsit, minä haluan ehdottomasti kuulla, koska minun mielipide on vain yksi mielipide ja toiset tykkää erilaisesta sisällöstä. Et kyllä tämä niinku kokonaisuutena minun mielestä edelleen on semmoista niinku tasasta Essence-laatua. Eli ihan kyllä rahoilleen tällä vastinetta saa. Ja kiva, että noita siveltimiä oli nyt vaan 2, koska niitä on joskus tullut useampia. Ne on välillä ollut vähän sellaisia, että niitä ei ehkä ole niin paljon tullut käytettyä, joten noi oli kyllä minun mielestä tänä vuonna selvästi paremmat. Minä edelleen kaipaisin sen Essensen ripsivärin, koska heillä on todella, todella hyviä ripsareita. Niin sen minä kaipaisin tänne kalenteriin, mutta muuten tämä oli minun mielestä kyllä oikein hyvä. Niitä arvontoja on tosissaan minun videoilla tällä hetkellä ja tälläkin videolla on mahdollisuus osallistua. Eli tällä videolla on mahdollisuus osallistua. Mulla on ne 2 kalenteria, mistä toinen on ihonhoitopainotteinen ja toinen on meikkipainotteinen. Ja minä rakennan ne 2 edellisvuoden Look Fantasticin joulukalenteripohjaan. Niin siihen arvontaan voi osallistua myös tällä videolla ja ohjeet löytyy sieltä videon kuvauksesta. Joten jos haluaa lisäarpoja niihin kalentereihin, niin kannattaa osallistua myös tämän videon kommenteissa. Jos et ole jo minun kanavan tilaaja, niin kannattaa ehdottomasti tilata, jos tällainen sisältö sinua kiinnostaa. Ja tietysti myös Instagramissa voi ruveta seuraamaan, sinne tulee sitten, kun testailen näitä joulukalenterituotteita. Ja vähän kaikkea muuta minun elämästä löytyy sitten sieltä Instagramin puolelta. Toivottavasti viihdyit videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!